Moro vaan kaikille meikäläinen, että tervetuloa Hunger Gamesien pariin. Pelaillaan tällä hetkellä Hive MC:ssä Survival Gamesia. Ja joo, syy sille on se, että halusin pientä niin sanottua maiseman vaihdosta. Ei niinku mitään ihan kauhean kummallista syytä, mutta ajattelin, että tää oli niinku, mulla oli kivaa pelata täällä äsken, niin mä ajattelin, että mitä ihmettä, että miksi mä vaan kuvaan täällä. Et ei mun kanava pelkästään sitä, että mä kuvaan tuolla Mindplexissä. Tai ei sen tarvi olla pelkästään sitä. Niin. Kuvasin sitten, tai rupesin kuvaamaan täällä sitten. Hetkona, mun pitää ottaa tuo lakki tuolla. Noniin. Eli. Nyt meillä näyttää menevän ihan hyvin. Oikeastaan ihan tosi hyvin. Joo. Mutta tosiaan, kyllä. Kyllä. En oo Survival Games serveriä en oo vaihtanut sen jälkeen, kun lopetin tuolla mikä toi on? MC Gamers pelaamisen, mutta mä ajattelin, että nyt voisi olla ihan hyvä aika sille, koska rodiki. Saadaan otettua vähän etäisyyttä toisiin pelaajiin. Ja joo, tää on jotenkin sellainen niinku huomattavasti chilliimpi serveri kuin Mindplex, että ei ole niinku niin hikinen tavallaan. En mä tiedä, ymmärräksit mitä mä tarkoitan välttämättä, mutta tää on jotenkin rento servo ja tulee semmoset vanhat hyvät ajat niin sanotusti mieleen. Mieleen kun täällä pelaa. Pelailee. Mut joo. Kyllä vaan. Katsotaas, jos me nähdään tässä seuraavaksi pelaaja, niin me voitaisiin käydä pistele sitä. Meillä on ihan semi-hyvät armorit kummiskin jo. Kyllä mitä keksi tästä. Katsotaan, takaa ei tule ketään. Ei. Joo. Katsotaan, että nämä kaikki alkuchestit on luutettu. Oho, katos, kannatti katsoa. Joo. Ja nyt näyttää siltä, että ne on luutettu. Onko chattiin tullut mitään suplidropeista? Ei vielä. Ei vielä, mutta kohta voitaisiin tehdä sillä lailla, että mennään semmoiselle suplidropille. Täällä vähän hassusti ne tulee ne koordinaatit tonne ja sitten ne on melkein instantli siellä. Ja ne ei tuu silleen niinku tavallaan droppina, ne vaan niinku ilmestyy siihen maahan. Vähän niinku noi supplydropit, mitä mä pyysin tuossa äsken. Tähän. Joo. Tääkin vois olla tosi hieno mappi, jos pelas shadereilla. Mihin se meni? Mihin sä hävisit? Dude. Ei vitsi, deathmatchia alkaa. Voi kehveli. Sieltä tuli hyvää tavaraa itseasiassa. Deathmatchi, nyt jo. Pelikään on mennyt kuin ihan pari minuuttia vasta. Heitetään nyt ylimääräistä tavaraa pois. Se pysyy inviedes mahdollisimman siistinä ja muuta. Pidetään keksi, koska se on meidän onnin keksi. Pidetään se meidän inventorissa vielä tyymiskin. Toistaiseksi. Me voidaan vetää sillä että me vedetään kaksi matsia tähän, koska mä epäilen, että tämmönen 2-3 minuutin video ei ehkä ole semmonen, mitä porukka tulee tänne katsomaan. Mut joo, mä ajattelin, että jos tämmönen niinku pieni maisemanvaihdos tavallaan spaisappaisi mun kanavaan, niin se olisi ihan kiva. Että ei ole sitä samaa vanhaa tylsää. Vai jotain uutta pitkästä aikaa. Joo. Noniin, deathmatch alkaa. 4 pelaajaa jäljellä. Jokaisessa deathmatchissa. Okei, noille ei ole hyvää kamaa, tolla on ihan ok kamaa, tollakin on ihan ok kamaa, mutta mulla on silti pelin parhaimmat kamat tällä hetkellä. Okei, noin agro aika vahvasti Okei, se yksi hyppäs vissiin alas, joten meidän kannattaa tehdä niin, että me mennään pistelle tää kultajävä. Yes. Thank you.
Okei, siellä. Ensimmäinen tappaja. Tää on ehkä vähän noobia mennä kliikkaa tälleen, mutta... Yes, GG! Hypätään suoraan toiseen matsiin ja laitetaan vaikka shaderit tässä välissä päälle. Moi vaan kaikille ja tervetuloa toisen matsin pariin. Tosiaan, kuten varmaan huomattu, meikäläisen ei olekaan shaderit käytössä. Että mä en jaksa laittaa niitä. No, ne ei näyttänyt niin kivalle, kun mä ajattelin, että ne näyttää. Joten ei laitettu niitä tähän matsiin. Mutta vedetään vielä toinen matsi tosiaan tämän videon kunniaksi ja katsotaan, että miten me saadaan tämä menee. Jos tämä menee hyvin, niin tämä mukaan vielä tähän videoon ja silattis. Ja aha, okei, lakataan sitten. Onkohan hivellä ongelmia vai onkohan mulla ongelmia netissä? Ken tietää. Silleen se ei ole kiva. Mä haluun kuolla. Okei. Meillä on ihan hyvät kamat. Nahkaa ja. Okei, nyt mä saatiin ihan ok kamaa. Ei. Ei onnistu, ei. Tuolla nurkassa just kiviä. Yes. Hyvä. Saadaan se siitä. Noin ja noin. Jes, otetaan tää just joku on laittanut suppitupin tuohon. Se on näköjään hakenutkin siihen. Voi ei. No, mutta täällä meni joku pelaaja. Tässäkin menee pelaaja. Miten mä en osu siihen? Dude. Noniin. Ja se ei juoksi kerran pakoon. Okei, iron. Me tarvitaan yksi keppi, niin me saadaan tehtyä rautamiekko meille. Mä sanon keppi. 9 pelaajaa jäljellä. Okei, keppi. Tässä on crafting table. Jes. Nyt saatiin rautamiekko. Hyvä tappa. Supplidroppi 210, miinus 240. Tänne päin. Miinus 24. Eli tosi paljon tänne päin ja vähän tänne päin. 240 ja 24. Niin kuin oikeaan suuntaan. Oi.
sisällä. Guys, me ollaan pilvessä. Hauska. Mitähän pääsen tuolle puolelle? Okei, tuolla on jo pelaaja. Se on lovi ja silloin timantti meillä. Me otetaan tää tappo tästä. Tää voi mennä niin huonosti, tää voi mennä niin hyvin. Semmonen. Pakko saada se. 2 sekkaa aikaa. Se ei taida seuraa mua. Mulla on 10 arroviikin. Please sanoa, että mitäs on crafting table. Oli. Jes. Jes, me saatiin timantti miekka. Meillä ei flintti ja steeliä. Okei, me saatiin tosta noin. Deathmatch alkoi. Okei, täällä ei ole tavaraa. Mitä sinne ensimmäinen? Oh my god, mikä shotti. GG. Hei, kiitti kun katsoit ja toivottavasti tykkäsit. Jos tykkäsit, heittäkää tykkäsit. Latkaa kanavia, jos et ole sitä vielä tehnyt. Mutta me nähdään seuraavassa videossa. Ja se on siihen asti. Heipä hei ja näkemiin.